Pidätkö odottamisesta? No way! Näe räjähtävää toimintaa välittömästi, missä ja milloin vain. I'm Black Superman! Digitaalisena varhaisjulkaisuna. Katso isolta ruudulta tai tien päällä. Tämän helpommaksi se ei mene. You think I'm stupid? Of course I think you're stupid. Access denied. Access granted. Fast and Furious, Hobbs and Shaw. Osta nyt digitaalisena.